Ani tonne noin, tulee! Ei oo tohon! Mutta mököttä. Ei mököt aina. Ei niin joo, mä katsoin sen hieno verkkoala, mä en muista. Kato kuka kivoja stickersia. Onko aine? Meillä on. Kato. Kato! Onpas kivoa. Tämmönen olisi kiva hyvä lentokoneessa. Onko kallis? Ei. 139. On halapa kuin porkkana. Täällä on reppuja, mutta varmaan huonoja. Siinä on vasarahaa. Sotaukkoja. Mun pitää mennä vessaan.